jos nyt päästäisi? Raivostuttavaa. Oi nyt hyvänä aikaa! Joo, sieltä tulee taas se käsi. Voi nyt! Boksis. Miten tosta mukaan pitäis selvitä? Nyt on tosi todellista, miten nyt... Joo, tapa. Vielä kerran, vaan kun mä tuun halaan teitä siihen. Noi. No, ampukaa taas lisää vähän. Tulee hyvää mieli. Ei! Me ei taituta! Joo, sitten sä taas sieltä ampumaan. Joo, kuole pois. Kiitos. Ja sitten sinä tatut siihen heittää meitäkin sillä kädellä. Sitten käydään pommi. Oksis. Se UFO siitä ammutaan. Boksis. Auttaisi hirveästi, jos mä otan lisäreitäkin pystyy saada keräämällä niitä pisteitä, eikä noita... Tappaa! Voi nyt! Voisi saada keräämällä pisteitä, eikä tappamalla noita bosseja. Kun se siitäkin saa semmosen palasen vai? Ei paljon lämmitä. Lopettakaa se ampuminen. Oi! Melkein osutti, mutta ei kuitenkaan. Heit, ammutaan siitä. Sitten taas tänne alareunaan. Ja sinä naama menet pois ampumasta niitä käsiäs. Tule takaisin. Takaisin sieltä. Oi nyt hyvänä aika, ei me tasaan osuttu tuohon. Heitetään pommi. Oi. Miten tosta voit selvitä, kun noi tulee tollaan noin? Joo, kuolehan. Joo, sieltä tulee taas käsi. Joo, oisit nyt vielä sanonut, että sieltä tulee tollasia luotejakin.
ettei ihan niitä päin juosta. Ei, miksi mä käytin ton mun pommin? Voi hyvänen aika. Nyt! Ja ufotus taas siinä. Minne se ufo meni? On siis en halunnut ampua. Pommi. Toi käsi on niin valtava, että sitä pitää heti lähteä ryntäämällä väistämään. Ja sitten kun sä lähet ryntää, niin siitä ei tule mitään muuta kuin kuolema. Box. Takaisin sieltä, apua! Noi ufotkin tulee ihan sillä lailla, tulenpa sinne, jos olisi ohovaihankin suuntaa viime hetkellä. Voi, kun sitä tulee paljon jostain luokia. Voi! Taas nätisti tehty ruveta heti ampumaan. Mitä pahaa mä sulle muka tein? Söinkö mä sun eväät tai jotain? Söinkö mä sun munkkikahveet? Nyt heitetään. Jos kuolisit pois, niin olisin kiitos. Kiitollinen. Yes. Nyt käytetään pommia, että päästään tästä kipspelkarkista äkkiä eroon. Noin. Meillä on yksi osuma varaa ottaa. Pommeja mä en. Kun me jäädään sinne väliin. Pommi. On yksi pommi varaa käyttää. Ollaan vaan osumatta. Noin. Mitä? Kun sä et varota mihin kohtaan ne laserit tulee, sit on erittäin vaikea katsoa, kun sieltä tulee neljästä eri suunnasta. Ja ei mullakaan ketään apuria täällä ole. Ei sullakaan saisi olla tota sun mörköä siellä. Voi hyvänen aika, kun minä haluan ton ufon, mutta kun en saa. En vain saa. Joo. Hyvänen aika, ei nunnata mun lasereita.
Käsi. Sitten taas näitä nuolia. Ja siitä ammutaan toi, ammutaan se nyt se UFO alas. Se boksauttaa noi luodit. Kiitos. No voi nyt. No otetaan sitten siitä se punainen, jos nyt sininen saatais. Muutos. Sininen olisi siinä, mutta ei kun sinä muutut takaisin vihreäksi. Ei kun. No, siinä meni nyt UFO. Katotaas. Mitäs me saadaan nyt sulle tehtyä? Yes. Heitetään. Pommi! Yes. Mutta nyt tätä, josta me ei voida selvitä hengissä. Ei ku! Noin. Pitää olla arikasessa vaiheessa heti menemässä siitä. Noin. Ei, noin vaan näin. Jaas, ja. Alas, laseri luoti kaikki. Ai, päästäänkö käyttää tätä pommia pää? Yes! Nythän me tää mennään. Nythän me sinut tapetaan. Vaikka kaikki pommit pitäis käyttää, niin nyt lähtee henkiä. Pommi siihen. Boksista. Joo. Mua ei kiinnosta, vaikka pitää käyttää, vaikka mä käytin tuossa vielä pommi. Nyt se meni viimein. Uhuh. Seuraava kenttä.